Ulko-ohja. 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 Käsi hiljaa. Oikea käsi pehmeäksi. Hyvä. Sisäkäsi kevyeksi. Ja kävelee. Kädet rentona mukaan. Pitkät jalat ja kävelee. Rennot kädet ja kävelee. Polvi alas ja kantapäät alas ja kävelee. No, vaihda suuntaa. Kävelee. Rento käsi. Rento käsi. Pidät vain käden hiljaa ja rento käsi. Korjaa pohkeesta eteen. Millainen tää pohja, mikä nyt on? Mun mielestä tää on mennyt pikkasen kovaksi. On mennyt. Eli pitäisikö sitä hiekkaa? Ei ottaa enää taas niin paljon kuin aiemmin. Joo, eli hiekkaa